Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin uuden videon parissa. Kausi 2022 on lähtenyt hyvin jo käytiin, kisat rullaa ja ollaan tultu Jenkestä kotiin ja päästään aloittaa Suomen kisakautta. Ja nyt lähdetään katsomaan, mitä löytyy tänä vuonna kilpailubagista, mitkä on ne työkalut, millä lähdetään tekemään hyvää tulosta kilpailussa. Joten lähdetään suoraan asian pariin. Lähdetään aloittamaan Intebagin tärkeimmistä työvälineistä, mitä löytyy koko bagista. Ne on puttiputterit, niitä tarvitaan joka ikisellä väylällä, että me saadaan väylä lopetettuja. Ja ne on 300 muoviset PA3 tälle kaudelle. Mä oon aika monta vuotta nyt vaihtanut 300 ja 350 G-muovisen välillä, mutta nyt mä oon tullut tälle vuodelle siihen lopputulokseen, että vähän pehmeämpi on parempi kuin semmonen liian jämäkkä, joten nää on tosi jämptit ja hyvät ja on näillä kuitenkin putannut niin pitkään aikaan, että sillä ei oikeastaan edes väliä, minkä muovisella PA3 tulee putattua, kunhan se on PA3 vaan. Ja sitten heti näin video alkuun, niin otetaan se kaikista tärkein kiekko bagista, ja se on 400 Glow PA3, sama yksilö, millä tuli heitettyä Hole in One -heitto Tampereen Pro Tour 2020. Ja tämä kiekko on, sanotaan, että tämä on kulunut sen verran alivakaaksi, että mä pystyn, jos mä heitän tämän pienen kulmaan, suoristaa, lentää suoraan ja ei sinänsä liiku oikealta vasemmalla oikeastaan hirveänkään paljon. Että mä nyt ehkä joudun alkaa ottaa pikkuhiljaa tänne niin sanottuun pikkuveljebagiin, mutta sanotaan näin, että vielä tätä ei ole syrjättämässä hetken mikään muu kiekko, joten tällä painetaan niin pitkään, kun tämä oikeasti menee halki tai tuolla hukkaan, joten tämä on se oikeasti se kaikista tärkein kiekko koko bagista. Sitten tämän vuoden signature-kiekko meikäläisestä on T-Archer 3, 400 Glow PA3 ja uudella Color Glove-muovilla. Elikkä värillisinä yksilöinä vihdoin näitä T-Archereita, mutta myöskin hohkaa pimeässä. Ja vähän suorempi kuin toi PA3, eli kestää vähän enemmän vetoa ja ei niinkään myöskään liiku oikeata vasemmalle, mutta ei myöskään flippaa sen enempää, mitä PA3. Pysyy ehkä vähän paremmin niin kuin suoraan, kun heittää ihan flättinä kiekon. Sitten siirrytään sivutaskuun, josta löytyy kolme kiekkoa, ja ensimmäisenä näistä on A5, joka on aivan uusi tulokas Prodigyn kiekko kokoelmaan, ja tää on hitusen nopeampi kuin putteri, mutta ei ole kuitenkaan niin ylivakaa kuin kaikki varmaan tietää A2, niin tää on pidempi, lentosempi, suorempi, hyvällä kuitenkin maltillisella feidellä tämmönen luotettava pannu, joka lentää sinne, sanotaanko näin, 110 metriin asti, että jos ei tarvitse mennä niin pitkälle kuin midarilla, niin sitten tulee A5 aika suuresti käyttöön. Seuraavaksi pelkästään Fore-käyttöön on tälle kaudelle ilmestynyt 750-muovinen A3, hyvin flätillä profiililla ja ainoastaan Fore-käyttöön. Eli kun mä heitän tämän kovaa Forella, niin lentää suoraan, hyvä pieni maltillinen feidi, ei ole liian ylivakaa, joten tätä on todella mukava ollut heittää kämmeneltä. Ja totta kai ei voi olla Intebagia ilman A2, eli hyvin ylivakaa, hyvin luotettava, tekee sen duunin, mitä A2 kuuluu tehdä, eli taistelee tuulta vastaan ja aina feidaa vasemmalle ja pystyy luottamaan tuulessa kuin tuulessa. Sitten kun ollaan saatu meidän putteri ja tuommoinen lähestymiskiekko-osio pakettiin, niin siirrytään midareihin. Niitä löytyy poikkeuksellisesti hyvin vähän multa tänä vuonna, toki kun noita A-sarjan kiekkoa aika paljon, niin midariosa löytyy 3 ja lähdetään alivakaimmasta, joka on M4 400 muovilla, hyvin alivakaa kikkaheittoihin, sanotaanko näin, semmoset heitot, kun pitää päästä metässä oikeelle, tai sitten semmoset hyvin kapeisiin ränneihin ja semmoset nimenomaan, niin kuin äsken sanoin, niin kikkaheittoihin käytännössä pelkästään. Seuraavaksi sanotaanko, että toinen tämmönen todella tärkeä kiekko bagissa on 400 muovinen M2, ja tää kiekko on niinku tonnin suora, jos vois niinku oikeesti ottaa tonnin seteli ilmeen tähän ja sanoa, että kiekko on suora, niin se on suora. Se lentää suoraan, ei liiku oikeeta vasen mihinkään. Kovaa, vähän hitaammalla heitolla, niin aina suoraa. Ja on hyvä ja luotettava. Seuraavaksi sitten uusi kiekko Prodigyltä, jota me ollaan jokainen Prodigyn tiimipelaa kaivattu. MX1, eli ylivakaa midari. Tää on todella ylivakaa, mutta taas sitten on lentää pidemmälle kuin toi A2, ja tätä on niinku jo hetken aikaa odotettu. Voi heittää ihan kuinka kovaa tahansa, mihinkä kulmaan, se tykkää kammeta takaisin ja feidata, joten
mä ootan kyllä tosi kovasti, että pääsee tätä käyttämään kilpailussa kuin kilpailussa ja pääsee oikeasti niin kuin oppimaan vielä enemmän, miten tämä MX1 käyttäytyy heitossa kuin heitossa. Sitten me siirrytään Fairway Driverin osioon. Löytyy 3 kappaletta. Otetaan alivakain. Se on 400 muovinen F2. Nikko Lokaston on tämmöisellä vanhalla Signature-stämpillä. Hyvin alivakaa. Hyssekulmasta flippaa ylitte. Tällä tulee myöskin heitetty välillä rollareita. Ja ei oikeastaan niin paljon käytössä. Et jos tarvii päästä oikealle, niin käytetään tätä. Seuraavaksi sitten oikeastaan tismalleen samanlainen F2, mutta vaan paljon uudempi, 400 muovinen myöskin. Ja tää on taas sitten paljon suorempi kuin toi edeltävä F2. Eli pienen hysseen lentää suoraan. Ja kun tarvii päästä niin semmonen niin kuin pidemmälle kuin midarilla ja hyvin suoraan, niin tää tulee käyttöön. Sitten seuraavana, sanotaanko, että kolmas kiekko, mikä on, jos mun bagissa on semmoset niin kuin tietyt kiekon, mikä on niin sanotusti semmosessa niin kuin avainasemassa, niin tää tulee kolmantena niistä ja se on 400 muovinen F1. Mulla on ollut F1-sia bagissa monen vuoden ajan ja ne on aina ollut sinisiä jostain syystä. Ja niin tää on semmonen kiekko, että voin heittää antsaan, flättinä hyssessä. Se tykkää vähän kuitenkin kammeta takaisin, mutta ei ole kuitenkaan liian ylivakaa. Elikkä, mitä se tää voisi sanoa? Tää on ehkä niinku monikäyttöisin fairway driveri, mikä mun bagissa löytyy. Ja pystyy käyttämään niinku oikeastaan minkä tahansa tyylisiin heittoihin, että on hyvin luotettavaa ja pitää kulma kuin kulma. Sen jälkeen siirrytään FX-osioon. Ja ensimmäisenä löytyy bagista FX-osiosta uusi FX3 kiekko 400 muovilla. Ja tätä en oo päässyt vielä ihan hirveän paljon heittämään, tai julkaistiin tossa ihan niinku muutamia päiviä sitten, mutta mitkä näin niinku ensimmäiset niinku fiilikset tästä kiekosta on, niin vähän flippaava kiekko, pystyttää pienen hysseen, suoristaa, lentää suorauttaa pienen feidin, ja sanotaan, että tähän niinku ehkä tätä pystyy hyvin paljon vertaamaan H3, mutta sitten on vaan eri muotoisella reunuksella, joten sanotaan näin, että kyllä on ihan niinku on tykännyt heittää tätä, mutta pitää myöskin opetella vielä enemmän, miten tämä kiekko lentää. Seuraavaksi löytyy FX-sarjasta 2 400 muovista FX2, ja otetaan ensin tämä suorempi yksilö, eli mun viime vuoden Signature stämppi SM-kisavoiton kunniaksi tehty FX2. Tää on näistä suorempi, pystyy heittämään tosi kovaa, ei hirveästi flippaa, mutta menee oikeasti hyvin pitkän suoraan ja maltillinen feidi loppuun. Ja menee pidemmälle totta kai kuin toi F1 ja F2. Sitten tälle isoveikka on vähän ylivakaampi yksilö, eli semmoset kivat flexiheitot, suorat feidillä, isot hysset menee tän kanssa. Eli sanotaanko, että tämmönen luotettava kymppinopeuksinen kiekko. Sitten seuraavana vuorossa on sitten bagin ylivakan yksilö. Ja se on H1 400G-muovilla. Ja tää on niin sanottu niitä vanhan koulukunnan H1, kun on tullut niistä uudempia versioja. Mutta tää on ylivakaa. En mä tästä niinku sen enempää selittele. Antsat, hysset, flätit aina vasemmalle ja ei liidä mihinkään. Eli ei tätä oikeesti edes tarvi missään muualla kuin ihan myrskytuulissa. Sitten päästään isojen poikien liigaan, eli D-sarjaan. Ja alivakaimpana D-sarjan yksilöistä löytyy D2 400G-muovilla. Hyvin vanha yksilö, saattaa olla ihan ensimmäisiä itse asiassa tuotantoerästä ja myöskin kevyt. Eli semmonen alivakaa kiekko, että pystyy heittämään taivaalle missä tahansa kulmassa ja menee oikealle hyvin paljon ja on alivakaa ja saattaa tulee myöskin käytettyä myöskin välillä niin kuin rollareissa, mutta hyvin vähäisellä käytöllä on näin alivakaa kiekko. Seuraavaksi löytyy 400G-muovinen D1, vähäsen suorempi yksilö kuin toi D2, myöskin hyvin alivakaa, tulee käytettyä forella todella paljon, kun Foressa ei ole tehoja niin paljon kuin tuossa backerissä, niin tää on hyvän suora ja hyvällä feidillä oleva forekiekko ja myöskin isot flipit tän kanssa tulee heitetty. Ja tää oli myöskin hyvin tärkeä rollerikiekko, kun olin Jenkeissä alkuvuodesta, niin tällä tuli heitetty kaikista pisimmät ja tarkimmat rollerit. Seuraavana tälle vuodelle uutta Prodigyn kiekkoa, joka on Falkkori, eli Cale Leiviskan yhteistyössä tehty Prodigyn kanssa kiekko, ja tää on hyvin samantyylinen lennoltaan kuin D2, mutta rimmin muoto, eli tää reunuksen muoto on aivan erilainen. Ja mä voisin sanoa, että tää on niin kuin täydellisesti lentävä distance driveri, eli hyvällä heittää pienen hyssen, vähän suorista, menee suoraan ja ottaa takas feidin, ja
mä en oo tätä hirveesti myöskään ehtinyt heitellä, koska tää on ihan kuitenkin uutuuskiekko, niin mä toivon sen, että myöskin tähän mä tuun pääsemään paremmin sisälle ja toivottavasti niin sitten jatkossa niin kun tää yksilö tai tämä falkkori tulisi korvaamaan sitten muut noin mun distance driver, mutta se näkee sitten, mitenkä näiden kanssa tulee käymään. Seuraavaksi sanotaanko, että viimeinen pykälä tässä meidän tärkeimmät kiekot -osiossa, ja ne on tää kaksikko, nää veljekset, D2 400G muovilla. Ja nää on tämmöstä vanhaa tuotantoerää, jotka on sitten normi D2 paljon vakaampia, ylivakaampia ja liidokkaampia. Eli tää yksilö on todennäköisesti mun pisimmälle lentävä kiekko. Ja tällä itse asiassa mä heitinkin videolla 170 metriä, joka oli mun pisin mitattu heitto myöskin. Ja tää kaveri hysseen suoristaa, käy ylitte, tulee takaisin ja pystyy kuitenkin luottaa tuulessakin aika hyvin. Ja tää menee aika mahdottoman pitkälle. Ja tää on silleen niinku iso veikka. Tää on taas ihan samanlainen kuin toi edeltävä yksilö, mutta tää on sitten ylivakaampi. Eli pystyy luottaa sitten vähän kovemmissa tuulissa, kun edeltävä ei oikein uskalla enää ottaa bagista ulos. Niin tää tulee sitten korvaamaan sitä siinä tilanteessa. Ja sitten vimosena 400G D1, joka on sitten semmonen ylivakaa lihakoukku, kun on tuuliset olosuhteet ja ei enää sitten noita D2 uskalla käyttää, niin tää sitten otetaan bagista ulos ja menee hyvin paljon vasemmalle ja ei liidä niin paljon kuin noin D2, mutta tää on semmonen niinku vois sanoa, että kontrollikiekko tuulessa. Ja kuten huomattiin, niin aika paljon on vaihtunut D1 viime vuodesta D2, mutta ne menee vähän pidemmälle kuin nämä D1, niin se on ollut ihan kiva lisä. Ja väkinä toimii Prodigyn uusi tämmönen reppu, jota ei ole vielä julkaistu. Kivan näköinen, on käyttänyt tämän nyt muutamia viikkoja ajan, niin olkaa kuulolla tästä, että milloin tätä tulee julki. Ja tietenkin ei pidä unohtaa, että väkistä löytyy myöskin VM-juomapullo sekä iso sininen kesäkisokierroksille. Ja se on semmoista. Mutta siinä oli väkin sisältö ja tässä mä oon ihan tyytyväinen, että näillä työkaluilla lähdetään työstämään tätä kautta. Ja mä en oikeastaan osaa sanoa mitään muut kuin, että kiitoksia, että oot tullut matkassa mukana. Kiitos, että oot tukenut tätä toimintaa, mitä on YouTuben puolella tehnyt ja muutenkin antanut sitä oikeasti isoa supporttia kaikilla platformeilla. Ja se merkkaa mulle todella paljon. Kiitos, että olette matkassa mukana. Ja ei muuta kuin heittäkää tykkäys, kommentti, jakakaa video, tilatkaa kanava. Ja me nähdään seuraavassa videossa taas. En mä tiedä milloin, jossain kohtaa. Ei muuta kuin morjesta.